tänne. Joo, ne jätti näin niin. Niin sitten ei saa panna. Tuleeko sen ihan tästä? Ei saa olla pantaa Epsiin säännöksiä. Urulautemaan saa sen. Tosi hieno. Ja tasainen pari vielä. Ihan oikein, mutta katsoo. Jäi vähän jälkeen. Tulee vaan hukkaan. Se varmistaa vähän kauempaa. Joo, 900 sanot. Joo, 902. Vanhasta vetää. Ja purut on kivoja. Mitsäkin meni ihan positiivinen. Mitsäkin meni positiivinen. Joo, varmaan, mutta nää ei ehkä tohon ihan nyt kaikki. Sulla on hieno pari. Miettii, kun ihmiset menee. Nyt rupee hyytyy, joo. Menee ihan toi valkoinen. Tää sitten tästä. Ilmentaa sitä toisua. Joo. Hyvin tätä. Aivan. Se on hieno tuo. Joo. Toi vähän. Tässä on sulle pitää. Ja Vasilikki ottaa. Saman sekaukallia. Mä nyt katson. Onko löytää? Nopeasti. Mutta sininen, vaikka se kuinka oiko, niin ei mennä millään pitää mukana. Toi punainen on. Sen saa vähän levätä. Seuraava. Joo. Nyt on puolet vielä jäljellä, että katsotaan miten... Oi. Rupeaa kyllä ihan jalka painaa. Se on paha. Nyt se näyttää tästä niin kuin kovalta katsoa nousu. Joo. Sen verran. Niin. Joo. Hienosti tätä. Molemmat päät sinne. Ne on vähän oikosuuden paljon. Joo. Eikö se oikominen ole viisautta? Joo, mutta ei tässä lajissa. Joo, hyvä. Oho. Aha. Ei tykännyt, meni ohi. Oi. No silti hanna. Siinä olisi voinut tulla rähillä, mutta kaatui. Musta. Se on ihan selkeä hakulinja koiraan, mutta sitten se kaatui, niin se muutti mielensä. Se loppuu vasta kanssa. Niin, siis eihän toi vielä, ei se vielä tapahtunut mitään. Tuleeko ne tonne asti sitä, kun on niin kaukana? Pientä murinaa vaan, eihän se vähän, no Niin, saattahan se kyllä vähän haukkua tökkiä. saa. Siis se saattaa vähän tökkiä sille takapuoleen, mutta ei se niinku... Voida keskustella, mutta ei se mitään aiheuttaa mun mielestä. Kyllä se nopeasti nousi takas ylös. Niin kauan ollut. Joo. Toinen on saksalainen. Tää kanala on vähän kuin kantaa. Varsinkin tollanen Intia. Ajattelen, tossa vielä pikku narttu, mutta sitten ajattelin, kun se on 20 senttiä korkeampi Eurooppa vielä. Tiedän, mitä iskä lähetti Mikisen vuosi. Niin. Se on pitänyt. Joo. Mä en muistanut vielä kantaa. Kukaan muu. Ei, kun se oli mennä ihan eri suuntaan. Niin. Joo. Mut kato sitten. Mut hyvin ottaa. Hyvin ottaa. Pitää remekkikin ottaa. Toivottavasti sillä kunta kestää. Näyttää niitä askelroilla. Askelroilla nyt jo.
ne korjasi kyllä tosi hyvin. Joo. Sieltä kuitenkin vähän ekstraa tossa. Vähän vaikeuksia näissä metsistä. Nyt toi piittamaan tulee koskaan. No kato, se oli niin pitkä toi suora tossa. Ihan rautaa. Joo. Kyllä on vähän ulkoilu metsä toisistaan. Jotain joskus tehty. Niin. Tosi hyvin. Joo. Tuli eilen yhdellä miehellä tehty semmoinen slipperi tai se oli jännä. Se oli tehty. Joo. Ja näin, niin sitä, ettei koko käsi ei Tässä on monta vuotta saattaa nopeuttia nyt kyllä ongelma. Joo, kun se on se. Toivottavasti se osaa oikkoa riittää. Intolantia. On. Sitähän sulla on aina ollut. Ei se nopeus ole. Ei se pääsee vaan vakaasti menee. Joo. Eikö niin? Sehän se just on. Nyt lähti väärään suuntaan. Käänny. voi päätellä kuinka nopeita. Joo. Nyt näyttää vähän pahalta. Eikö se tulee, kun viehe tulee sopivasti tähän eteen, niin Katsoo se vielä vähän sitä korjaa. koko ajan. Joo. Ton verran korjasi. Joo. Ihan hyvä. Se on vähän, se etsii sitä. Ei juokse kyllä loppuun. Kyllä liian nopea. Eikö se nopea löysä reitti? No niin, kato. Nyt se taisi Kyllä nähdä näkee se löysän ensimmäisen reitin kerran sen sieltä, joo. mieheen. Kato, nyt tuli vauhtiakin. Toihan on, tämähän on siis nyt viehevetäjä ongelma. Joo. Nää saa yhtäkkiä kurpia, jos et saa karppina, niin ne on. Tosi liukkaalla. Joo. Piti olla punaisella tyhjää, kun ne vedi tossa. Joo. Siinkin on aika tosi. Tämä on hyvä suora. Harvoin näkee näin hyvää korttia. Väsy. Niin, jos sitä puolesta meinaa. Joo. Ei se oikein nopeuttaa. Järjestöön, mutta siis... Ei se hinmaa. Siinä. Toi. Kato. Mä tiedän, vähän vaikuttaa. Vähän siitä tuntuu, että ehkä ihan. Onko englantilainen? Onko tuolla englantilainen? Nyt se vähän niinku vähän tiri. Nyt se lähti. No se näki se vieheen taas. Niin. Saiko ahalla? Hukassa. Oho. Kyllä tää aika paha on koiralle, kun ajattelee, että ne vetää tuosta 40 sentistä ja siinä on 30 senttinen heinä, niin aika vaikea tuo viehään välillä nähdä kyllä. Kyllä siinä on määrätietoinen katse kyllä. Ei paljon niinku pää heilu sivulta toiselle.
Se on joku suolapatsa siinä. No niin, ei olisi ihan noin lähtee ennakoimaan. Onneksi ei tarttunut jalasta. Ei tuokaan helppoa Ei tuokaan helppoa Ei lähtenyt ristiin. Joo. Näin paha. Ei siis, kuntohan sillä kestää ihan hyvällä, eihän se ole edes väsähtänyt vielä. Siis Pia on nyt aina ulkoilla vähän sen kanssa seikkaa. No, mutta se on viisautta. Kyllä niin nopeus muuttuu, se veti samaa nopeutta. Mä just ajattelin, että tarkoittaa sitten se Mä väsyin aivan älyttömästi. samanlaisia hilloja tulee. Tää olisi ollut, sitä tiedät, olisi ollut meidän Pinappialla niin mahtava rata. Voi vitsi. Täällä on aina ekassa ollut tätä. En mä tiedä, kyllä ne nyt aika hienosti juoksee. On. Se on siis ihan mielettömän hyvä rata. Ei ole niinku liikaa näitä jyrkkiä, vaikka ne on, niin ne kumminkin tuossa on viehvetä mun mielestä korjannut ne pois aika hyvin, ettei oo. Tuossa tulee taas hirveä kiiritys. Noin. Sieltä kuroo. Tosi. Auki ihan riittävä. Kyllä hieno pari. Tää on hieno pari. Kaverin kunta sieltä. Eiköhän. Kyllä aika liikin kärkipisteet tulee. Tosi hieno, veti molemmat. Joo. Tää oli kyllä hyvä. Tässä olisi kuumatkin vielä. Vähän mietin oikein paljon. Mä vähän mietin vielä sitä. Laajalla linjalla on muuten kyllä hyvä. Eikö mä menen sitä viehätellä? Ei mä voin antaa korjasta siis tilanteen.
Älä nyt jätä kesken. Mene nyt. Nyt tulee se taas se innostus. Oliko se vähän se toi sama toi? En tiedä. Kyllä nyt on ollut hoitamaan. Autossa on niinku näytä pullossa semmonen pitkä. Nyt on sininen nyt lähti. Ai. Siinä on muuten aika tasainen vähän hankala. Ei se hankala ollenkaan. Tosi pitkä, hirveän nopea peli. Juokseeko sinne se lähtee oikoa alussa niin pahaa. Ei, kun sai viehenkin toisen kerran. Mitä mennään? Toi oli paha, kun siinä oli hypännyt rissasto toi nartsi, niin se ei voinut tietää, että se lähtee sinne suuntaan. Eikö se sitten tule Se on pitänyt tulla suoraan, mutta se lähti väärään suuntaan. Niin Sieltä sillä vaan vetäjä tulee. ei voi mitään. Hyvin puhuttu. Tämä on 14. Se jälkeen vielä keuna. Voisiko ne laittaa lehteen kurkuun? Niitähän on niin Suomen Siinä ei ole ihan kaikkea. Se on ihan kiinni kaverissa ja silti ne pystyy niinku kääntyy. Nää vetää kyllä ihan saatanan kovaa. Se kuuluu sitä tietoa. Nyt tuli vielä sääli. Päivä sitten niitä mitä oli siinä Ei se nyt, siinä kun se istuu, niin se nyt hirveä rosilta näytä. Mutta ei se mikään siis ihan... Mutta ei se mikään silleen laihaa. Joo. Mutta se näytti myös sellaiselta edelleen ne vetää. Vetää ja taas tuolla punaisella tuli jalat helvetin. Joo, koko ajan. Täytyy olla tosi liukustoita. Ala. Ei jätä. No ennakoitu menee Joo. No, hyvin paikkaa. sininen vetää tän. Se vähän enemmän pisteitä jo saa, mutta ei niin iso ero. Ei toi niin paljon vaikuttaa. Luulen, että tää. Kato, tää. Niin. Joo. Sitten mun täytyy lähteä sen. Voitko joku ottaa noin mun kanan? No mä oon tässä todennäköisesti vielä 18 lähtee lisää, että mä en tästä kovin pitkälle mene. Suunnilleen 3 lähtöä ennen koiraa. Joo, me sovittiin ja Tarmin kanssa, että mä voin kuvaa narkista loppuun. Siis tää sininen oli se. Joo, sininen just se. Tuon edellisen punaisen siivun. Kyllä saatana sen nopea. Nämä on siis Tosin semmosia... tää kaveri tuli kyllä mutkaa, mutta silti. Mä oon kattonut näitä ratatuloksia ja ne voi ihan ne... Tää on kyllä siis aika nopea. Ei tää sininen pärjää niinku missään muuta. Onko toi punainen? Siinä on niinku nopeutettu. Oh. Se vetää aina kiirteitä ja On. Näyttää vähän kuntoeroakin olemaan. Joo, punainen hyytyy. Mutta nopeeseen. Se oli se. Toi sininen ei hiidy ollenkaan. Ei. Sama. Ei tuohon ylämäkeen. Kato tuota se loppukiinni. Se oli kans vähän niinku ykköskoiraa. Siis tossa on joo, sitten kun no toinen on ollut valmiina monta minuuttia siinä jo.
sopii vähän. Ei. Sinisen laukka ja ei se 8 täytä. Se ei 6-vuotias. Taas tästä Kristille. Sähän sä kurjaa. Se vetää hannalla Ihmeellinen. Se on oikeasti ihan ihmeellinen. Siis ihan ihmeellinen. Loikka. korjaa hannalla suoraan. Niin kato, kun selkää koko ajan vähän tähän. Näyrä, se ei suorista sitä. Ei. Vähän jäykät näyttää. Mutta kovin se juoksi. Ja hyvin reagoi sininen kasvia. Reagoi nopeasti. Hyvin vetää. Hyvin vetää. Yhtä nopea. Tosi hyvin vetää. Mut silläkin sytyi joka mutkassa. Tässä vaan nyt tää, että tässä kunto loppuu. Ei, se arvostettu vastaan. Ai. No nyt lähti oikein ihan niinku väärään. Yksi ainoa kesti. Mäkin omistajan.